Tervehdys, Harri. Tosiaan mä oon halunnut tehdä sinne Salmelaan myös terveisiä tästä Rooman tunnelmista. Eli ne on ihan ensimmäiset maalaukset, jotka on täällä syntyneet. Villa Landessa. Ja täällä Villa Landessa mua inspiroi tämä ympäristö, erilaiset kokemukset, valot, varjot, aistimukset. Ja mä tosiaan todella paljon liikun täällä ympäristössä ja museoissa. Ja sitten päivän päätteeksi, niin joko aamulla tässä studiossa isossa ateljeessa työskentelen, tai sitten tuossa pihalla voin näyttää hiukan, jos näkyy sinne. Mulla on tämmöinen oma terassi, puutarha, jossa sitten tässä ihan aurinkoisessa valossa työskentelen. Eli mä kiinnostaa myös semmoinen ranskalainen impressionismin hetken vaikutelma. Ja kun tuolla aurinkoisessa maalaa, niin se tarkoittaa sitä, että pitää olla todella nopeeta. Tosiaan siellä on muutamia teoksia, joissa mä oon käyttänyt lehtimetallia, lehtikultaa ja valkokultaa niissä teoksissa. Ja siihen on yhdistetty tussitekniikkaa, joka on ihan piirtämällä toteutettua jälkeä. Ja mua kiinnostaa omassa työskentelyssäni niin materiaalisuus. Eli käytetyt materiaalit, vanhat kuvaamisen tekniikat ja erilaiset kulttuurit, mutta niin, että mä tuon ne tähän nykyhetkeen.